No niin, Barcelonassa ollaan. Hotelliin just tulin ja kello on nyt 6 illalla. Ja tunnin päästä alkas sitten turnaus jo. Eli se 1100, mikä National turnauksen 1D-vetoon kerkee. Siinä on ollut 3 ekaa niin kuin oli ihan normia ja tää D on nyt semmonen vähän turbompi struktuuri sitten. Lähdetään sitä kattelemaan nyt sit saman tien. Sen verran nopea pikakelauksena vielä voisi kesästä sanoa, että Vegasista kun tultiin kotiin, niin aika lomailu on ollut. Et Roomassa käytiin viikon lomareissu heittämässä ja sitten Savon suunnalla ja tuolla on tullut oltua ja kavereita nähtyä ja juotua hyvin ja syötyä hyvin ja nettiä tullut pelattua aina silloin tällöin jotain, mutta ei mitään semmoista kunnon tykitystä on netissä vielä aloitettu, että nyt on hyvin virtaa painaa täälläkin, että sellaista loma ohi ja nyt alkaa hommat. Noniin, kasinolle selvitty. Tiketti käytiin hakemassa vähän ennen 7. Kerkesin tänne. 7 siis turnaus alkaa. Waiting listalle, oliko numero 456. Kysyi, että paljon arvioitu aika, sanoit pari tuntia varmaan. Et katsotaan nyt miten se jono lähtee vetämään, että ollaan nyt ainakin jonkun aikaa tuossa jonossa. Et sinällään tietysti nihkeet siinä on vähän turbostruktuuri ja 3 tunnin leitrekki, että jos sitä joutuu muutaman tunnin jonottaa, mutta katsellaan nyt ainakin jonkun aikaa. Kerkee syömässä käyvät tässä hyvin ja sen sellaista. Nyt on kello 10 ja jono numero 315 nyt menossa. Ja minun numero oli 456. Reilu 100 olisi vielä. Jos ne on tauko menossa ja olisiko seuraava taso lähtee 300, 600 blindeilla. Siinä on 30 kilon takoupino, että jos tossa nyt sattuis pääsemään jollain puolen tunnin säteellä, niin kyllä siinä jonkunlainen pino vielä jäisi. Kyllä se ainakin tavallaan takuupaikka niin kuin on turnaukseen, kun on tuo lippu. Mut kyttäällään nyt vähän vielä, että miten homma etenee. No niin, kämppäkaveri löytyi täältä. En onnekkaampaa löytänyt, niin otettiin Tuntsa. Tuntsa on vetänyt 12, eikö alkanut tuo Nationali 1C-päivä. Ja eli kello on nyt 10:30 illalla, et aika pitkä päivä ja takana. Kerro nopeasti, miten mennään. Mitä ihan hyvin. Alku lähti käyntiin aika heikosti itse asiassa. Siinä oli Kalleella hävisi aika ison potin sitten. Joudun kippaa sitten vielä. Viholoi varmaan sitten väriä, mutta se boardin olisi 4 sitten pataa siihen. Itsellä ei ollut pataa, niin joutui kippaa. Sitten mulla oli joku 14-15 kiloa siinä. Aloituspino oli 30. Niin, 30 kiloa. Niin, puolikkaa pino sinitteli joku 3 tuntia. Sen jälkeen oikeastaan ennen yhtä taukoa tuli triplat kolmosilla. Tuli niin hyvät otsit, että BP maksoi sitten ja sitten floppasi sitten 443 boardia hyvät ja sen jälkeen on lähtenyt runaan ja nyt on sitten 230 kiloa jotain tauolla. Ja hyvän kokoinen pino. Paljon suunnilleen keskiarvopinoa? 3 kertaa averakin tällä hetkellä. Sillä on kivaa porskuttaa loppuiltaan. Siinä oli Will Kassuppi oli samassa pöydässä ja se lähti sitten nopea Nine Highlla, lähti bluffas 3 katua Nine Highlla ja sitten otettiin kiinni ja sitten toi ite en ottanut, kaveri otti sit kiinni ja nyt on Jeff Crossi samassa pöydässä, että
silleen ihan kova fiildi, mutta on siellä paljon huonoikin pelaajia. On pöytä muuten ihan pelattava. On. Ainoa kenen tiedän on Jeff Cross ja muuten tosi semmoista vanhaa tyyppiä. Onko mitään haju, miten pitkään päivä vielä kestää tänään? Aivan. Siis täällä on ihan sikana porukkaa koko ajan jonossa niin paljon kuin olisi vaan pelaajia. Pelaajia olisi paljon enemmän kuin paikkoja, et ei tiedä. Hirveä härdöli koko ajan, et ei mitään haju. Mihin asti tuo pelataan tuo? Silleen, että 15 pinnaa jäljellä fildiä. Okei. Paljon sinä aloitti tuossa teidän tämän päivän? Oli melkein kuin 1900 tai jotain, niin tullut ihan sairasti pelaajia. Joku tunti vielä varmaan. Varmaan joku 5 tuntia ehkä veikka. Me on ihan... Se kuulostaa pitkältä siis se on pitkä päivä tulee olemaan, koska me on nyt niin kuin mä laskin, että joku 600 pelaajaa pitää vielä tippua, että niin kuin. Että kyllä se on, average tulee olemaan sitten puskustäkkiä, meidänkin pöydässä varmaan yli puolella on nyt alle 20 pinnaa tauon jälkeen. Että niin. No ei mitään, siitä hän hyvällä pinolla ainakin nyt painamaan loppupäivää. Toivotaan, että osuisi vähän flippejä. Nyt osunut tosi hyvin flipit, että oikeastaan kaikki 50 pinnaset osunut, mutta toivotaan, että osuu jatkossakin. Sama rata mennään, GL vaan. Kiitos. No niin, sit päästään pelaamaan 30 blindia, saadaan pinoa. Ihan pelattava pino vielä, 4 tunnin odotuksella. Neljä tuntia jonotusta ja puolisen tuntia peliä. Siinä oli tän päivän urakkaa. Joo, päästiin tosiaan pöytään siinä vaiheessa, kun Big Blindi oli kilo ja 30 kiloa oli pino. Eli 30 blindia. Siinä oli joku varmaan vajaa 10 minuuttia niin kuin aika, että tasot nousee 1,2 kiloon. Ja ei siinä sit hirveästi siinä tapahtunutkaan meillä. Blindit taisi kertaalleen mennä sitä ohi ja kerran täyttiin floppi kateella. Eli blindit nousi sit nopeasti siihen 1200 ja meillä oli sellainen 25 kiloa siinä merkkejä. Että reilut 20 blindia oli sitten merkkejä, kun tuli ratkaisun hetket. Eli lähes ainoa käsi, mitä pelattiin. Ainoa järkevä käsi historiaa tänään. Ei sitä on puhtaita papereita voi antaa, mutta me nyt kerro alkuun, että miten se tilanne meni. Eli oltiin Big Blindilla, se reilu 20 pb syvänä. Ja SBlle tuli tyhjänä. Ei tosiaan tossa ajassa hirveitä riidejä kenestäkään ollut. SPstä sen verran, että ihan fiksun kokoisia oli avauskoot ja panostuskoot muuten ihan siinä mielessä. Sille tuli tyhjänä ja se reilu 3x sitten reissas SBltä. Ja BBllä meillä oli Akka 9 suitti. Ja puolustin sitten sen. Floppi tuli 257 meidän takaoven värinvedolla. Sökötettiin floppi läpi. Turniin tuli 3, mikä avasi meille värinvedon. Eli boardi oli 2357 meidän värinvedolla. Ja meillä siis se Akka 9 suitti. Vihu löi sit siihen jonkun 3 blindia siihen turniin ja jonkun aikaa pähkäili ja sovesin sitten loput siihen päälle. Vihu meni muutaman minuutin tankkiin siinä ja virnuili siinä aikansa ja maksoi sitten jätkä 5 offarilla. Eli sillä oli 5 nappi kiinni siitä. Ja ei tullut meille sit värinveto ylikortit riverilleen. Eli sellainen oli se oikeastaan ainut käsi, mitä pelattiin. Nyt kun on vähän kättä päässyt puimaan, niin kai meidän pitäisi aika useasti kumminkin floppikin lyödä tossa.
Ja sit sopivia turneja päästä sparreloimaan. Kun ei se vihunkaan housuissa oopista ole kättä helppo pelata millään pohja-keskinappivirityksillätai haipelilläkään. Ja sit noin pelattuna, kun tuo floppi on sökötetty, niin se meidän turnin sove ei kyllä näytä yhtään miltään järkevältää. Jos mietitään, niin käytännössä kaikki taskuparit on survottu prefloppiin, samoin kaikki naulat. Seiskat lyödään flopille ja muita nappiosumia nyt ei ruveta survomaan tuossa turnilla kuitenkaan. Et varmaan jos siellä vihulla joku random naulahaiki on, niin jos siltä kantilta miettii, niin sillä nyt ihan tosissaan voisi maksua ruveta harkitsemaan. Että ei hyvin pelattu se käsi. Mutta eka päivä nyt, matkustuspäivä, pelipäivä takana ja ruvetaan pikkuhiljaa unilleen. Tuntsa vielä peleillä mukana, ei ole vielä hotellille tullut. Laittoi äsken viestiä, että 40 pitää tippua, niin päivä päättyy. Ja samalla rahakupla siinä sit puhkee. Että eikö se Tuntsa sieltä nyt rahoille painele ainakin. Mut joo, jatkamme huomenna ja katsotaan mitä keksitään.